Kuten uutisista kuultiin, niin lumisade on tänään haitannut viikonlopun tieliikennettä ainakin täällä Etelä-Suomessa. Ja Mette, huomenna taitaa lunta tulla lisää. Kyllä. Lounaassa tulee aika yleisesti huomenna lumikuuroja ja Itä-Suomessa on ihan oma lumisadealue. Entäs sitten ne lämpötilat? Vieläkö pysytään pakkasella? Joo, kyllä pakkasella pysytään. Että pohjoisessa sää on kylmenemään päin, mutta ehkä tuossa sunnuntain tietämillä lounaisrannikolla lämpötila kohoaa lähelle nollaa. Katsotaan tarkemmin. Suomen lounaispuolella pyörii matalapaineen keskus ja tästä meille yltää vielä lumikuuroja. Ja toisaalta kaakosta on tulossa Itä-Suomeen lumisadealue. Sunnuntai on vähän poutaisempi päivä, mutta maanantaina jälleen lounaasta on tulossa lumisateita. Tämän päivän sateet ovat liikkuneet pohjoisemmaksi ja samalla ne ovat heikentyneet. Mutta Suomen lounaispuolella on vielä lumisateita liikkeellä ja näitä täältä yltää vielä lounaaseen yön ja huomisen aikana. Eli aamulla lounaassa voi tulla paikoin lunta ja toisaalta kaakosta on lumisadealue lähestymässä. Ja aivan pohjoisimmassa Lapissakin lumisateet ovat mahdollisia. Mutta muuten näyttää pääosin poutaiselta. Etelässä pakkasta on 10 asteen molemmin puolin ja pohjoisessa sää on kylmenemässä. Päivällä lounaassa tulee edelleen paikoin lumikuuroja. Tämä matalapaineen keskus liikkuu illan aikana itään päin niin, että vielä illallakin etelärannikolla tulee paikoin lumikuuroja. Ja idässä on oma lumisadealueensa. Eniten sataa ihan tuossa itärajalla. Päivällä pakkasta on edelleen 10 asteen molemmin puolin, niin että kaikkein lauhinta on aivan lounaassa. Pohjoisessa päivä on pääosin poutainen, mutta vähäiset lumisateet ovat mahdollisia. Pakkasta on 15 asteen molemmin puolin, eli huomisesta on tulossa selvästi tätä päivää kylmempi. Ja yön aikana siis etelärannikolla vielä paikoin tulee lumikuuroja. Idän lumisateet väistyvät koilliseen ja sunnuntai näyttää pääosin poutaiselta, mutta kyllä vielä etelässä paikoin joitain lumikuuroja on liikkeellä. Ja tuuli puhaltaa nyt lounaasta Sulan meren yli niin, että aivan tuossa lounaan rannikkoseudulla lämpötilat ovat nollan vaiheilla. Ja alkuviikolla lounaasta on tulossa uusi lumisadealue. Se kulkee Suomen yli pohjoiseen päin. Lämpötilat ovat pääosin vähän pakkasen puolella, mutta keskiviikkona pohjoisessa taitaa kylmetä selvemmin. Vilkaistaan vielä Keski-Euroopan suunnalle. Tällä hetkellä siellä on pääosin poutaista tai sää muuttuu poutaisemmaksi, mutta edelleen on varsin kylmää. Pakkasen puolella siellä pysytään. Lännestä yrittää virrata vähän lauhempaa ilmaa ja lännessä sateita tuleekin kaikissa olomuodoissaan. Ja Välimerellä on myös melko viileää säätä, vaikkakin tuossa Kreikan yli on sadealue liikkeellä ja sadealueen itä- ja kaakkoispuolella ilma on lämmintä, mutta täällä lännessä on aika viileää. Hyvä, jos lämpötila kohoaa 10 asteen vaiheille. Nyt hyvää illan jatkoa. Uutisia vielä lyhyesti.